saadaan lavalle energiaa ja vauhtia. Rokkia pitkiä ja vauhdin hurmaa tulee tarjoilemaan Turun Urheiluliiton Aerobic Factory. Koreografia Saija Salminen. Ja sitten tässä nähdään myös kilpailuohjelmista pätkiä. Aerobikkaajien kisaohjelmat ovat hyvin hiottuja ja kannattaa toki tuoda myös tänne jäähallin lavalle. Aerobikryhmiä Turun Urheiluliitossa, että on mukana tässä aerobiktehdas kokoonpanossa. Ja koreografia on tehty myös vartalasten tähän ohjelmaan näytökseen ja sitten tosiaan näitä kilpailuohjelmia. Kesä ja sen valon häivän, aina haisi ollut tuoksuin lauloivaan. Ja ladaajaa kylän raitilla, ladaajaa ja stereo soittaa. Soi rockia, rockin festarilla, soi rockia, heidän pelolla. Soi rockia, maito laiturilla, soi rockia, se asetilla. Soi rockia, meidän talossa. Tuuli, meren rantaan käveltiin. Puristan mua lujaa, baby, pistä silmäs kiinni. Ja jokaista rakastaa. Tässä nähtiin siitä varsin vauhdikasta osaamista ja parhaita paloja. Yksi voimistelun muodoista tämä vaatii paljon energisyyttä, kehonhallintaa, notkeutta ja lihasvoimaa. Sitä kaikkea.